voin sanoa nyt, että onhan tämä niin kuin ainutlaatuinen tilanne ja tätä tavallaan aina toivonut. Jalkapallon miesten 3. divisioonan B-lohkon viimeinen kierros pelataan perjantaina. Kahden helsinkiläisjoukkueen kohtaamisessa on panoksena karsintapaikka kakkosdivisioonaan ensi kaudeksi. Itselle iso hetki tietenkin, mutta ennen kaikkea joukkueelle ja meidän seuralle iso juttu. Lohkon kärkipaikkaa pitää Helsingin Palloseura maalieronsa turvin. Viimeisellä kierroksella vastassa on lohko 2 MPS Atletico Malmi. Tunnelmat on ollut tosi hyvät ja latautuneet ja keskittyneet ja ehkä sillä sopivalla tavalla jännittyneet. Molempien joukkueiden kausi on ollut pieniä notkahduksia lukuun ottamatta voitokas. Kummallekaan joukkueelle hyvä vire ei ole tullut yllätyksenä. Ei mikään iso yllätys, että kyllä me nyt lähdettiin taistelemaan niin kuin kärkisijoista. Ei se yllätyksenä ole tullut. Tässä on hyviä pelaajia, jotka on pystynyt hyviin suorituksiin. Joukkueet lähtevät voittamaan viimeisen kierroksen ottelua erilaisista lähtökohdista. HPS on seurana sellainen, että meillä on kohtalaisen hyvä toimintaympäristö ja niin kuin pelaajat haluaa tulla tänne. HPS on pelannut tämän kauden nuorella joukkueella. Atletico Malmin joukkueessa on runsaasti toisilleen tuttuja ja kokeneita pelaajia. Tässä ollaan painettu monta vuotta ja lähdetty sieltä ihan divareiden pohjalta, aikanaan Helsingin huonoin joukkue ihan todistetustikin 7-divarissa. Atletico Malmi on voittanut joukkueiden 2 aikaisempaa kohtaamista. Ollaan viilailtu niitä juttuja ehkä, mikä sitä jengiä vastaan on vähän falskannut. Ollaan kaikin puolin parempi jengi. Me luotetaan meidän omaan tekemiseen. Ei meillä ole semmoisia niin kuin tavallaan paineita, että meidän on pakko onnistua ja pakko voittaa tämä lohko. Että totta kai me lähdetään voittaa. Aloituspotku potkaistaan HPS:n kotikentällä Paloheinässä perjantaina kello 20.00.